Jes, morjens taas kaikille, se olisi MQ täällä. Jatketaan Phoenix Wright Justice for All -läpipeluta jälleen kerran eteenpäin. Viime jaksossa jatkettiin tutkimuksia ensimmäisen oikeudenkäynnin jälkeen, ja Winding Waystä löydettiin nämä kaksi todistekappaletta. Cloud Scrap, vaatekappale, jossa on pienesti verta, pieni veritahra siis, ja me löydettiin se puutarhan polttouunin sisällä. Miten niin sisältä? Se oli sen päällä. Ainakin sen kuvan mukaan. En tiedä. Mutta löydettiin myös pyhä uurna, jossa Ami Fein henki kuuluisi olla säilytettynä. Kuitenkin, kuten huomaatte, siellä lukee I am. Uurna on hajonnut ja joku on yrittänyt kasaa se vähän epätoivoisesti kasaan. Niin, että kirjaimet ovat menneet totaalisesti väärään järjestykseen. Mutta mä tosiaan kysyin viime kuvaussession lopussa, että miten tästä eteenpäin. Niin siis tosiaan Pearlilla ja Inimainilla oli näitä psykelukko puheenaiheita, eli meidän täytyy unlockata ne jossain kohtaa. Mä en ole vielä ladannut niitä edellisiä jaksoja. En tiedä, tuliko siitä kaksi vai yksi jakso. Niin en tiedä siis vielä, kun en ole päässyt editoimaan niitä. Mutta mä kysyin kuitenkin sen koko kuvaussession lopussa, että miten tästä eteenpäin. Ja vaikka te katsojat, että nyt ole vielä voineet vastata, niin mä en ole tosiaan käynyt kaikkialla. Että kannattaisiko käydä esimerkiksi Detention Centerissä kuulustelemassa Maijaa ja hänen tunnelmiaan. Niin kenties pääsemme jonkin verran eteenpäin tässä. Hei Nick, olen odottanut sinua. Hän näyttää niin avuttomalta. Enemmänkin itkuiselta, paitsi että ei enää. Joten minkälaista se oli? Mitä sinä löysit? Kautta selvitit. No, mä löysin pari asiaa. Mun silmät puhkeaa kyyneliin, Nick. Älä pistä mua itkemään. No minä tarvitsen vain vähän enemmän aikaa. Kaikki järjestyy kyllä huomiseksi, minä lupaan sen. Olen pahoillani, Nick. Joka kerta kun näen sinut, niin aiheutan vain hankaluuksia. Onhan meillä sentään sun Magatamas, joka on ollut melkoisen hyödyllinen tähän asti ja tulee vielä olemaan hyödyllisempikin jatkossa. Että tämmösiä puheenaiheita, Pearl's Alibi. Se on muuten varmaan melkoisenkin tärkeä, mutta aloitetaan tästä ylhäältä ja mennään alas tuttuun tapaan. Joten minkälaista se oli, siis tämänpäiväinen oikeudenkäynti? Olit mahtava, Nick. Joka kerta, kun luulin, että meidän hanhemme oli keitetty, tai joka kerta, kun luulin, että olimme häviämässä, niin onnistuit kääntämään asiat päälaelleen. No niinhän Phoenix Wright tekeekin. Siitä saisi varmasti mahtavan Hollywood-elokuvan. Niin saisikin. Älä ole hölmö. Aliarvioit itseäsi, Phoenix. Nyt meidän täytyy keskittyä oikeudenkäyntiin. Aiemme voittaa tämän Maija. Kiitos paljon, oikeasti. Hei Nick. Henkilö, joka ampui tohtori Greyta, ei ollut minä, eikös ollutkin. Eikö siis... Niin, se et ollut sinä. Et tietenkään. Olet totaalisen syytön. Jos tuo on totta, niin olisin todella iloinen, mutta... Siellä huoneessa ei ollut ketään muuta kuin me kaksi. No, tarkistitko folding screenin takaa? Katselin nopeasti, mutta siellä ei ollut ketään. Niin Lottakin sanoi. Mutta... Minä saan nähdä. Nick? Niin? Miksi sinä uskot minuun? Miksi uskot, että en tappanut tohtori Greyta? Jää, nopea keskeytys, mutta jatketaan. Koska Mia kertoi minulle jotakin. Mun siskoni, mitä hän kertoi sinulle? Hän sanoi, että henkimeediot eivät pysty näkemään unia. Kun olit kanavoimassa meen, oli mahdotonta sinulle nähdä unta, koska sielusi lähti sinusta. Nyt kun mainitsit sen, niin odota, sitten minä... Olenko oikeasti? Et ole oikea murhaaja. Uskon, että ehkä ennen kuin kutsuit henkeä, niin sut huumattiin. Huumattiin? Ajattelen, että tämä oli ihan alusta alkaen suunniteltua.
ja sut lavastettiin ottamaan syyt niskoille tohtori Grayn tappamisesta. Se on tön tön tön. Enough said. Pearl's Alibi. Haluan kysyä sinulta jotakin Pearlsista. Pearly? Mitä hänestä? Ihan sama, mitä mä yritän, niin hän ei vastaa minulle. Haluan tietää, mitä hän teki murran aikana. Odota, Nick! Et usko, että hän teki sen, etkös? Ei mitään sellaista. Hän ei koskaan tekisi mitään sellaista. Kuuletko minua? Never! No hän meni olla vielä sanottukaan. Ja tuskin tullaakaan sanomaan. Hän on mahtava lapsi ja tosi söpö ja mahtava ja söpö ja mahtava ja söahtava ja mapö ja niin. En oikeasti usko, että hän oli murhaaja, mutta hän piilottelee jotakin. Olit hänen kanssaan sinä päivänä, etkö se ollutkin? Kyllä, me kaksi. Leikimme hänen pallonsa kanssa. Pallo vai? Kuulostaa umpikujalta minulle. Vai kuulostaako? Joten tästä pallosta. Siinä ei ole mitään erikoista. Se on vain vanha pallo. Uskon, että hän leikkii vieläkin sen kanssa, kun... Että hän leikki vieläkin sen kanssa siis, kun aloitin kanavoinnin sinä päivänä. Pearly todellakin tykkäsi. Tai siis todellakin tykkää leikkiä pallolla. She loves to play with the ball. Minkä takia piti vielä sanoa se noin? Koska nyt tuli jotain kaksimielistä mieleen, joka on vähän turhankin sopimatonta. Niin. That's what the game wants you to think, I suppose. Kun hän halusi saada sen, niin hän aina kiipesi tämän vaatelaatikon päälle. Vaatelaatikon. Mä nähtiin sen viime jakson lopussa kait. Kyllä, Pearly aina piilotti sitä siellä. Tiedätkö side roomin? Siellä on se vaatelaatikko. Se on todella iso, joten kun näet sen, niin joo, me tiedetään kyllä mikä on... Tai mistä on kysymys. Joten mennään sinne ja etsitään se pallo. Koska... Tai ihan ensimmäiseksi, niin me kai voitais käydä täällä. En usko, että se hyödyttää mitenkään, mutta ainakin saadaan nämä dialogit rupateltua läpi. Tämä keissi on pitänyt minua toimistostani kaukana useamman osan ajasta. Voin tulla takaisin huomenna. Niin. Eli periaatteessa ihan turhaa, mutta... Välillä kannattaa käydä niin paljon dialogia läpi kuin mahdollista. Katos vaan! The bro with the fro, who isn't the bro with the seas with the fro, eli Lot the Heart. Ah! Ah! Okei! Okay. Hei, odota! Lotta, please! Ja hän juoksi kartanoon. Ja me juoksemme perään. Lotta, please. Can you wait for me? Ja mihin Pearly katosi? No, ehkä hän on winning vielä taas. Leikkimässä with that ball. Lotta. Okei. Okay. Lopeta mun seuraaminen, kuulitsä? Olen arvoton kasa paskaa. Ja lay eyes on me, and they'll turn to dust. Onpas toi vaikea lausua. Okei, okay, no, jätetään hänet sitten rauhaan. Mikäkö hän on saanut hänet noinkin äkkipikaiseksi. Niin, Winning Wayhin mennään ensin, ja sun kanssa me ei nyt todellakaan vielä puhuta. Haluamme sentään pitää aivosolut kasassa, ja... Niin edespäin. Tuo pallohan on ihan tuossa ulkopuolellakin näköjään. On aika varma, että näin Lotan juoksevan tähän suuntaan. Mutta ei näytä siltä, kuin hän olisi täällä. Mutta näyttää siltä, että that ball is here. And that ball is what we need. Tämä on Pearlin pallo. Pearlin pallero. Ja Maija sanoi, että se
on aina tuossa vaatelaatikossa. Joten mitä se tekee lattialla? En tiedä, viimeksi kun me oltiin täällä, niin se ei ollut lattialla. Mutta nyt kun meillä on tää, niin suuntaamme takaisin Pearlin puheelle, tai itse asiassa meidän täytyy ensin etsiä häntä. Joka onkin sitten vähän vaikeampi homma, koska ei ole hajuakaan, minne hän katosi. Hei Morgan! Kyllä, mikä hätänä? Ja pitääkö sinun olla niin äänekäs? Meillä on sääntö täällä. Hallikäytävällä juoksemista varten. Samat säännöt kuin uimahallissa. No, rauhalliseen tyyliin, kysy kysymyksesi. Okei, anyway. Näetkö Lotan juoksevan tänne? Tai tulevan tänne? Se tyttö sydämen maasta. Olen pahoillani, mutta hän ei tullut tänne mihinkään aikaan. Lotta! Lotta Potterotta, sinä kyllä osaat haaskata miehen aikaa. And do you have anything new to say? Eipä suokkaan. Okei. Ehkä. Tiedän, että tää on hölmöä ja ehkä täysin turhaa, mutta onko Lotta folding screenin takana? Ihan vaan, koska pakko. Joo. Tuolla folding screenillä on vähän ikää niin sanotusti. Kurain. Kurainen kylä. Niin kuin tämä onkin. Täysin kurainen kylä. Täyttä paskaa. Ei, on tää ihan jees kylä. Semmonen 3,5/5. Sanoisin nopeana arviona. Missä kaikki ovat? Pitäis mä nyt oikeesti etsiä Lotta sillä ihan kunnolla käsin. Mennään takaisin Winding Wayhin. Sulla ei nyt vissiin ole mitään uutta sanottavaa, paitsi tuo traffic accident, joka on vielä unlockattuna. Jospa siirrymme vielä side roomiin takaisin ja... No jospa me vielä nopeasti eksaminoidaan tää. Koska... Voihan siellä olla jotain. Mitä sä teit siellä? Mitä sä oikein ajattelit? Olen paha ihminen! Vai toinen roskainen ihminen? Okei, toi kuulosti nyt tyhmältä, mutta saakin avata. Tarvitsin kolonjohon ryömiä. Come on, pysy paikallas. Joten ryömit sisään tähän vaatelaatikkoon, koska... Siellä ei ollut koloa, mihin ryömiä. Oh man, huh? Täällä on pieni reikä vaatelaatikossa. Ja se on noin 8 inches off the ground. Sama korkeus kuin reikä folding screenissä. Voisiko tämä... Tämähän on ihan arkun muotoinen, tai siis... Kenties Maija kannettiin tämän sisällä. Onpas taas sopiva sattuma. Vai onko se sattuma? Hyvin mielenkiintoista joka tapauksessa. Herra Nick. Tuo henkilö juoksi tästä juuri. Mikä henkilö? Sä tiedät. The bro with the bro, who is the bro, but the sis with the fro, eli Lotta Hart. Niin, Lotta definitely. Hän sanoi, älä katso mua noilla silmillä. En ole niin pelottava, enhän. No ei susta saa pelottavaa tekemälläkään. Hän ei varmaan ihan sitä tarkoittanut. Hän halusi myös, että kerron sinulle jotakin. Mene matkalle löytämään itseäni, joten älä vaivaudu etsimään mua. Vaikka ne Lotan lauseet on silleen vähän vaikeet kääntää ja tosi hassusti kirjoitettuja tietyllä aksentilla, niin ne jotenkin, tai siis mä jotenkin tykkään tosi paljon Lotan persoonasta. Aluksi mä pidin häntä ärsyttävänä, mutta ajan mittaan niin mä oon oppinut tykkää hänestä hahmona jotenkin. Niin, mutta you're welcome. Onko vielä... Niin, mutta nyt kun meillä on se pallo... Ja tuo clothing boxikin court recordissa, niin... Mitä jos me muuten näytetään tää pallo ihan näin vaan Pearlille ensiksi ennen kuin me käydetään magatamaa? En ole varma miten tämä auttaa, aha, okei. Okay. Eli ihan turhaa. No, then it's magatama time.
Koska nyt mä uskon, että me päästään tää läpi. Jos me ei päästä, niin voihan saatana, kun penalteja tulee lisää. Tai siis penalteja, mutta meidän penalti bar kärsii lisää joka tapauksessa. Toi vihreä palkki ei kyllä tykkää musta yhtään. Mitä sinä teet, kun murha tapahtuu? Aa, tässä otetaan ihan samaa dialogia näköjään. Nopeutetaan sitten pikkusen, vaikka saattais vähän lagia. Joo, Pearly oli Winning Whale. Mä oikeesti toivon, että tää menee läpi. Kyllä, kyllä. Siis tän on oikeesti pakko mennä nyt läpi. Me saadaan feilata vaan kertaalleen vielä tämän jälkeen. Take that ball, or yours. Ja kyllä ei off, vaan oh yours. Sähän leikit tän pallon kanssa, etkös? Ah! Näin se on, mutta mistä sä tiesit? Koska me ollaan maailman fiksuimpia. Maija kertoi minulle, että rakastat leikkiä pallollasi. Kyllä minä leikin pallollani. Jotenkin niin sanottu. Puhuu näin vakavissa tilanteissa tällaisista asioista. I just play with my ball. I'm so innocent. Poor Pearly. Siis jotakin tapahtui sitten. Jotakin hyvin pahaa. You know what I mean. No, sinä. Mitä sä tarkoitat jotakin? Ei mitään tapahtunut. Tämä on se hetki, kuin lutean sinut valehtelijaksi. Sinä rikoit tämän uurnan, neitiseni. Tämä uurna, se on kylän aarre, eikös vain? Ja henki Kurain tekniikan keksijästä on säilytetty tämän sisällä, eikös vain? Kyllä. Mikäs tämä on? Se on hajonnut useasta kohtaa. On jopa vähän reikiä siellä sun täällä. Tai rakoja. Älä kiusaa mua. Pearl, sinä rikoit tämän uurnan, etkös? Tämä pallo kaatoi sen kumoon. Ja jos Morgan selvittäisi tämän, usko pois Pearly, ymmärrän kyllä pelkosi. Ymmärrän sen hyvinkin. Niin hän suuttuisi sinulle. Eikös vain? Dem eyes. Niin. Kukaan ei halua kohdata niitä silmiä. Hän ei vaikuttaisi taistelevan takaisin. Osuin näköjään. Sanotaanko vaikka napakymppiin. Mutta se on outoa, että lukko ei ole vielä murtunut. Se on todella vanha uurna, eikös vain? Se on niin vanha, niin ei siinä ole mitään outoa, että siellä on muutamia rakoja. Hänen äänensä horjuu, tai siis niin kuin bäh. Hänen äänensä värisee. Mistä sä voit tietää, että uurna rikottiin? Nyt tuli paha. Mun pitää olla nössä ja seivata tähän kohtaan. Noin. Joten miten me voidaan sanoa, että uurna rikottiin? No siis, yksinkertaisesti siitä syystä, että siellä lukee I am, eikä ami. Mutta, mitä profiileja meillä on tässä? Koska, jos meillä on amifei, niin me näytetään se. Kyllä! Jos me oltais näytetty toi uurna uudestaan, niin peli ei olisi hyväksynyt sitä varmaankin. Uskoisin, koska tää on vähän mulkku peli välillä ja näyttääpäs toi häiritsevältä jotenkin. Amifei, take that. Kuka aloitti Kurain kanavoinnin tekniikan? Se oli Mystikami. Kyllä. Ja miten sä tavutat hänen nimensä? Tai kirjoitat hänen nimensä? Mitenkö? Mä en tiedä. Se kirjoitetaan A-M-I, eikä I am. Luulen, että se on vähän outoa, kun näin I am kirjoitettu tähän uurnaan. Niin minä tiesin, että jonkun oli, tai siis, että joku oli varmasti rikkonut sen. Ja teki virheen koodessaan näitä kappaleita yhteen. No niin.
Unlock successful. Ei. Mä vaan osaan sanoa tai lausua asiat niin hyvin englanniksi. Onneksi saatiin sitä penaltibaaria ylöspäin. Thank God! No niin, Burst Alibi. Kun Mystic Maija aloitti kanavoinnin sinä päivänä, niin leikin Winning Waysissä pallollani. Ja silloin sinä rikoi turnan. Kyllä, rikoin sen. Päästin vahingossa mystisen Amin hengen lentämään pois. Älä huoli. Morgan ei koskaan saa tietää, okei? Olen paha lapsi. Rikoin kylän aarteen ja se on anteeksi antamatonta. Ajattelin, että ehkä pakottaisivat minut lähtemään kylästä. Mutta hajonneet palaset olivat niin isoja, joten luulin, että pystyt kokoamaan ne takaisin yhteen. Ja että kukaan ei huomaisi. Kyllä. Löysin vähän liimaa ja toin sen tähän Winding Waylle. Sitten korjasin urnaa siellä. Tai siis tarkoittaako hän Winning Wayta? Joo, kyllä tarkoittaa. Voi. Kanavointi oli jo alkanut, joten en ajatellut, että kukaan kävelisi ohi. Joten kuinka kauan se kehti sinulle? Se oli varmasti vähän epämiellyttävä korjaushomma. Kyllä, saatan olla vahva näissä henkisissä asioissa, mutta kun se tulee taiteeseen ja sanotaan vaikkapa asioiden kokoamiseen, niin en ole läheskään yhtä taitava. Non-Pearl kyllä aika taitava ylipäätään 8-vuotiaaksi, kuten olen jo todennut aikaisemmin. Kun olin korjaillut urnaa ja katsoin ylös, näin sinut tulevan kartanoon. Eli se oli silloin suunnilleen, kun Lotta ja minä tulimme takaisin sisälle murhan raportoinnin jälkeen. Kun näin sen, niin pakkasin kaiken ja kiirehdin. Herra Nick, mikä hätänä, Pearls? Tää mut karkotetaan, eikös vain? En usko, että se tulee tapahtumaan. Uskon kuitenkin, että mystinen Ami on iloinen, että hän pääsi karkaamaan sieltä. Siitä pölyisestä urnasta. Tämmönen vanha haiseva urna. Ketä kiinnostaa olla jonkun semmoisen sisällä? No harm done and a happy resolution. Kyllä. No niin. Eli nyt me voitais oikeastaan lopettaa tää jakso tähän. Juuri sopiva pituuskin. Toivottavasti piditte jaksosta. Ensi jaksossa jatketaan tutkimuksia. Saatte jälleen kerran nyt kommentoida, että miten tästä eteenpäin, vaikka mä en ole vielä niitä edellisiä jaksoja ehtinytkään ladata. Ja tämä voi tuntua teidän mielestä vähän silleen niinku ehkä turhalta kommentoida. Mutta siis oikeasti ei se ole mitenkään turhaa. Tää oli vaan tän kerran. Mutta joo, epämitsin kannalta muuten nähdään tulevissa videoissa. Se olisi morjees.